Joo, tuossa kysyttiin, että kuinka monta elokuvaa mulla tällä hetkellä hyllys. Vastaus niinkin yksinkertainen kuin 174. Mun sattuu olla se hylly tuossa vieressä. Elikkäs niin. Oli mulla hyllyllä siellä DVD:tä, keskimmäisellä hyllyllä on Blu-rayta ja sitten ylimmällä hyllyllä on noita moniosaisia elokuvia. Sitten ihan päällimmäisenä on kotimaisia. Ja nyt sitten varmaan kiinnostaa, että niin, mitä tuolla hyllys on. No, mä en rupea aikasyistä luettelemaan noita elokuvia tässä. Mä pistän leffalistan tuohon noin kuvaukseen. Eli mä pistän kuvaukseen kaikki elokuvat, mitä tuossa on, tuossa hyllys. Ja niin. Tsekatkaa sieltä. Jos ja kun kerta kiinnostaa. Mut palaillaan astiaan.